kaikki, täällä on taas Mirjami. Tänään mä kuvaan teille tällaisen nopean päivän asuvideon, johon mä sain apua ericdress.comilta, koska mä sain valita heiltä muutaman tuotteen ja mä sit päätin valita ne niin, että ne sopis kaikki yhteen asuun ja mä voisin tehdä tällaisen päivän asuvideon. Osa teistä on saattanut nähdä tän asun mun päällä mun Instagramissa. Jos te haluatte seurata mua Instagramissa, niin mun nimimerkki on siis Miranna Ilona. Mä laitan sen tähän näkyviin. Mä en hirveän usein postaa sinne kyllä kuvia, mutta aina välillä jotain. Ja ericdress on taas yksi tällaisia kiinakauppoja, joiden videoita mä oon tehnyt monta kertaa ennenkin. Ja niiden vaatteet on aina tosi halpoja, mutta laadusta ei välttämättä aina tiedä. Mutta tällä kertaa mä oon tosi tyytyväinen kaikkeen, mitä mä sain. Ja mä laitan taas kaikki linkit tonne alas kuvaukseen, niin kuin aina. Joten pitemmittä puheitta, aloitetaan vaan nopea vaatteiden esittely. Ekaksi mä näytän teille nämä aurinkolasit, jotka mä tilasin. Nämä on tällaiset cat eye-tyyliset, joihin mä oon nyt ihastunut tosi paljon. Ja nämä mun mielestä on tosi hauskat ja sopii mun kasvoille paremmin kuin ne, mitä mä näytin mun eBay-vastausvideolla. Mä tykkään tästä muodosta, se on musta tosi hauskaa. Mä tykkään siitä, että nämä on valkoiset, niin ne näyttää vähän jopa sellaisilta sarjakuvamaisilta. Ja nämä vaikuttaa musta tosi kivoilta, tavallaan paljon laadukkaammin, mitä mä olin ajatellut, vaikka nämä nyt onkin ihan vaan tällaiset muoviset aurinkolasit, että ei näistä mitään ihmeellistä. Mutta nämä on tosi kivat ja mun mielestä nämä sopii mulle ihan silleen. Seuraavaksi mulla on heillä tällainen reppu. Mä en ollut kattonut tästä mitään kokoa niin kuin sieltä nettisivuilta, mutta mä olin jotenkin ajatellut, että tämä olisi pienempi. Mutta tämä onkin tällainen ihan niinku tällainen keskikokoinen repun kokoinen reppu. Täällä takana on myös kätevä tasku. Ja edessä on tasku, jossa on tosi hieno tää lukko. Ja sitten, mä en ole vielä edes avannut tätä. Sisältä tää näyttää tältä. Eli tässä on niinku kaksi puolta ja niiden välissä on tällainen tasku. Ja sitten tuolla on vielä puhelimelle ja vaikka lompakolle tällaiset pienet taskut. Ja sitten vielä yksi tasku. Eli tää on kyllä tosi käytännöllinen ja vaikuttaa tosi hyvälaatuiselta. Muutenkin, että tästä ei nyt repsuta mitään lankoja tai sellaista. Kaiken kaikkiaan tosi se reppu on tosi tyytyväinen tähän laatuun. Ja sit vikaks mulla on housut, jotka niinku tekee tän asun. Nää on tällaiset, ei ihan niinku kapripituset, mut ei niinku ihan nilkkapituisetkaan. Näissä on takana tällaiset feikkitaskut ja edessä on oikeat taskut. Näissä on lahkees tällainen hauska yksityiskohta. Tällainen overlapping tavallaan. Mä tilasin nää koossa S ja nää istuu mulle tosi hyvin. Nää on niinku just ehkä sellaiset XS-kokoiset. Tykkään näistä tosi paljon ja tää väri on musta ihana. Ja nää on niinku tosi laadukkaan tuntuset taas. Tää kangas on niinku tosi hyvä. Ja kaikkea siis mä oon tosi tyytyväinen oikeasti näihin kaikkiin tuotteisiin. Joten ei tässä nyt sit muuta kuin kiitos ericdressille tosi paljon. Ja toivottavasti nautitte loppuvideosta. Kiitos paljon kun katsoitte. Moi! They show love, I'ma show it back. If the catch is too small, I'ma throw it back. I've done a lot, but I ain't got a lot to show for that. Alright, yeah, let's do that again. If they show love, I'ma show it back. If the catch is too small, I'ma throw it back. I've done a lot, but I ain't got a lot to show for that. Alright, yeah.